Tervetuloa taas tänne Leffahullu YouTube-kanavan pariin. On aika taas Leffahullun tekniikkanurkan, kun käsittelyyn otetaan uusin Applen iPhone 17 Pro. Eli oli aika päivitellä omaa luuria, ja koska olen iso Applen laitteiden käyttäjä ja itsellä on ollut älypuhelimena aina iPhone, niin ei ollut mitään vaikeuksia miettiä, minkä puhelimen sitä sitten ostaisi. Eli edellinen puhelin itsellä oli itse asiassa iPhone 13 mini, joten oli aika päivittää, ja koska meikäläinen kuvaa kaikki kanavan videot melkein aina puhelimella, niin halusin sen Pro-mallin ostaa. Tätä kuvataan tietenkin jollain muulla puhelimella. Ja nyt tosiaan otetaan mietteet tästä uudesta Applen iPhone 17 Pro-mallista. Mitkä oli omat fiilikset sen käytöstä ja mitkä asiat on paremmin kuin ennen. Vertailussa siis 13 miniin, eli hieman on eroa ehkä siinä. Mutta koska tämä on leffa-aiheinen kanava, niin totta kai mä myös kerron, että millaista tällä laitteella on katsoa leffoja tai sarjoja ja miltä ne kuulostaa, koska eihän ketään muu millään tekniikkakanavalla kerro arvosteluissaan, että millaista tällä luurilla on katsoa leffoja, koska tässä on ihan pirun hyvä näyttö ja pirun hyvät äänet. Niin siksi myös haluan kertoa teille, jotka haluatte katsoa ehkä puhelimella leffoja. No, ehkä. Mä en itse leffoja katso. Ehkä joskus jotain sarjoa voisin, vaikka siihenkin melkein aina sitten pädiä, jos ei telkkaria. Mutta ainakin YouTubea voi katsoa tai jotain muuta vallan mainiosti tällä. Ja täytyy siis tosiaan mainita, mä ostin tän ihan omalla rahalla. Tää maksaa 1359 €, eli ihan perhanan paljon. Mä ostin tän ihan itse. Eli Apple tai mikään muu taho ei ole tätä laitetta antanut valitettavasti testiin, mutta jos joku haluaa lahjoittaa iPhonea testiin, vaikka sen uuden Air-mallin, niin kyllähän meikäläinen niistä tekee sitten videoita. Mutta joo, tosiaan vertaillaan tätä 17 Pro-mallia tähän 13 mini-versioon, ja koska tämä on se, mitä meikäläisellä itse on ollut ennen. Ja asiat, mitkä pisti heti ensimmäisenä silmään. No ensinnäkin kamerat. Tässä Pro-mallissa on ihan uskomattoman hyvä kamera. Mä laitan vähän kuvia tässä myös tänne loppuun, tai videoita, mitä mä oon kuvannut tällä kameralla. Mutta siis tässä on todella mahtava kamera. Ja siis tässä on 48 megapikselin Fusion takakamerat, joita on siis 3 kappaletta. Ja ensinnäkin tässä on zoomi, mikä toimii paljon pidemmälle ja tarkemmin, mitä koskaan aikaisemmin iPhone-malleissa. Tämä kuvalaatu tässä on ihan hämmästyttävän kova. Ja siis etukamera on myös tosi hyvä. Tässä on päivityksenä just esimerkiksi sisällöntuottajille, kun napin painalluksella saa käännettyä kuvan vaakatason, vaikka kuvatkin pystytasossa. Tai sitten vaihtoehtoisesti, jos kuvan tulee useampi henkilö sun kanssa, niin se vaihtaa myös sen kuvan silloin, niin kuin ottaisit vaaka-asennossa. Eli se, vaikka sä pidät pystyssä, niin se ottaa laajakuvan, ja se on todella kätevä, todella monelle sisällön tuottajalle. Ja tässä on myös todella mahtava yö- ja hämärä kuvaus. Siis paljon parempi verrattuna meikäläisen tuon 13 mini, jonka yökuvaus on aikastaan heikkoa tasoa. Tässä on myös kaksoisottokuvaus, eli pystyy kuvaamaan sekä etu- että takakameralla yhtä aikaa. Pitää pistää testiin muuten sekin. Ja tässä on siis 120 fps 4K Dolby Vision kuvanlaatu videoissa, eli aikamoista nannaa pystyy kuvaamaan. Ja ihan siis kunnon leffatason materiaalia. Nythän on tietty se ihan uusi
28 vuotta myöhemmin leffa on kuvattu iPhoneilla, mutta ei näin järjellä laitteella. Ja sitten se, mitä tosiaan tuli heti vastaan, huomasin, kun aloin tätä käyttämään, niin ne äänet. Tässä on siis todella mahtavat äänet. Jos vertaa 13 miniin, niin minille ei voi katsoa mitään ohjelmaa suoratoistosta, ei mielellään edes YouTube, että käyttää kuulokkeita, koska siitä ei oikeasti saa mitään selvää, ei kuule juuri yhtään mitään. Se on hiljainen, se on tukkonen, en tiedä, johtuuko sitten, että ne tulee aina vaan toispuolisesti täältä äänet, mutta tässä on todella mahtavaa tästä 17 Pro-mallissa. Siis ihan uskomattoman hyvät äänet. Mä kattelin tällä sarjoja ja leffaakin. Ei tarvinnut kuulokkeita. Se voisi katsoa ihan puhelimen omilla kaiuttimilla, koska ne on ihan pirun hyvät kaiuttimet, ja tässä on tosi hyvä äänen toisto, joten ei tarvi välttämättä kuulokkeita. Toki se aina parantaa kokemusta, jos pistää vielä kuulokkeet, mutta tässä oli todella hyvä se tilaäänivaikutelmakin, mikä tässä jo tulee. Sen lisäksi tietty, että kuvan laatu on paljon parempi tällä kuin 13 minillä. Just esimerkiksi sen takia, että tässä on OLED-näyttö, ja se OLED on vaan todella nättiä ja todella nannaa katsottavaa. Ja koska tämä siis on Leffahullu-kanava, niin totta kai pitää puhua vähän leffoista ja sarjoista ylipäätäänkin, koska monet voi niitä katsoa kännykällä, niin pitihän sitä pistää pikkusen testiin, ja ihan vaan siitäkin syystä, että muut ei katso tai niinku kerro, millaista on katsoa tällä laitteella leffoja. Ja mä sanoisin, että tämä oli oikeasti tosi hyvä katsoa. Tämä OLED-näyttö on niin uskomattoman hyvä, että kyllä tällä kelpaa katella 4K Dolby Vision kuvanlaadulla olevia leffojakin. Ja tässä on 6,3 tuuman näyttö. Toki se on pikkusen ehkä liian pieni leffojen katteluun tai sarjojen, mielellään katsoa vähän isompia, mutta on se ainakin parempi kuin tämä mini, koska on siinä nyt pieni ero tuossa korkeudessa ja leveydessä melko samoin, mutta pikkusen ehkä enemmän tämä Pro. Mutta mun mielestä täällä oli tosi hyvä katella, ja tietty varsinkin jos katsoo YouTubea, niin on tosi kätevä. Mä katson yleensä suurimman osa YouTube-videoista ehkä puhelimella. Ja tää on mun mielestä vaan todella mahtava kuvan laadulta. Mä tykkään myös siitä, että tässä ei kokonaan sammu tää näyttö, vaan siinä jää toi kello näkösälle tonne ja noi muut jutut, että se näkee koko ajan sen kellon. Toki tämä menee pimeämmäksi, jos esimerkiksi yöllä oot pimeässä, niin se tajuu sen hetken päästä, että on tarpeeksi pimeät ja pistää sen kokonaan pois. Mutta muuten se on tosi hyvä, että sulla on aina, kun sä otat tän, niin ei tarvitse pistää päälle sitä erikseen. Toki tosta kun klikkaa, niin se herää. Meikäläinen Marvel-hulluna, niin siellähän on Alex Rossin Doctor Strange taustakuvana. No joo, sitten iOS 26, mikä on siis uusin iOS, niin sen mä tosiaan pistin tähän. Tässä on se Liquid Glass Design, mä tykkäsin tosi paljon siitä. Pikku ominaisuuksia, appien pikkut viikkaukset ja designit oli tosi hyvä juttu. Ja kameranappi, tässä tuli kameranappi myös, toki se tuli jo aikaisemmassa mallissa. Se tulikohan se iPhone 16, mutta tässä on siis, jos ottaa sivuttain, niin ei tarvitse aina tökkiä näyttöä, vaan tässä on tämä kameranappi erikseen, ja se oli ihan hyvä. Ja toimintapainike, tässä on myös tämä toimintapainike, mikä ei itsellä aiemmin siis ollut, se tuli myös aiemmin jo mukaan, mutta tähän voi kustomoida ihan mitä vaan, mitä tämä nappi tekee, eli tämän ennen sai äänettömälle, siinä on se äänetön nappi. Nyt siinä on toimintapainike, mihin voi itse sitten pistää ihan mitä haluaa. Hiljaisella tilalla, mikä on se, mitä mä yleensä pistän tästä hiljaisella, mutta siihen voi vaihtaa keskityt tilan tämän, eli älä häiritse,
kameraa, visuaalinen äly, taskulamppu, Sanellin, tunnista musiikki, eli tässä Shazam, Translate, jne. Tässä on tosi hyvä alkuun kesto. 31 tuntia on videon katselu ja Apple ilmoittaa aina kaiken tolla tavalla, eli ei tarkkaan niin kuin tunneessa. Mutta mulla oli 13 minin kanssa sit jo akun tila oli 80%, niin mä joutuisin yleensä lataamaan tämän. Jos mä aamulla aloitin 8 aikaa puhelimen käyttämisen suurin piirtein, niin 12 yhden aikaa päivällä piti jo pistää latinkin, jotta saa lisävirtaa, että riittää pidemmälle. Joskus jopa uudelleen, jos sitä käyttää. Tällä menee hienosti koko se päivä, mitä käyttää, kattelee videoita, kuvaa videoita, tai pari kertaa on käynyt tuolla vähän pidemmällä autoajelullakin, eli on pitänyt käydä sällifutispeleissa vaikka parin tunnin matkan päässä, niin käyttää jotain mapsia molempiin suuntiin, niin ei kuluta juuri mitään akkua, tai jos kuvaa videoita. Tällä ei tarvinnut, kun kuvata yksi video 4K-asetuksella, niin se söi akun ihan kokonaan, tai menit johonkin tunnin automatkan päähän, käytit kepsiä menneen ja tullen, niin sehän kuoli myöskin akku. Eli tässä on tosi hyvä akku. Tässä on myös pikalataus, mikä on, niin saat 50% akkuun, 50 pinnaa lisää akkua 20 minuutissa. Eli 40 minuutissa se on täynnä, joten tosi nopea myöskin. Toimii siis mun mielestä paremmin ja on tosi virkistävä, ettei tarvitse ladata kesken päivää esimerkiksi, jos katsoo jotain, vai jaksaa iltaan asti. Tässä on tämä Applen A19 Pro Siru, ja siinä on se höyryjäähdytys, mikä vielä takaa sen, että puhelin ei kuumene niin helposti. Ja sitten tässä on tämä alumiinirunko, se vanhan titanirungon tilalla, niin Applen mukaan se tarkoittaa sitä, että se on 20-kertainen lämmön johtavuus. Kun esimerkiksi 13 mini, niin jos sä otat videoa tai käytät mapsia ja näin, tai katsot jotain videoa, niin aika nopeasti se alkaa kuumenemaan melko paljon, ja tässä ei ole vielä tullut vastaan kertaakaan minkäännäköistä kuumenemista, vaan tämä on aika hyvä jäähdytys tässä. Mitä muuta? Mitä mä en sanonut? Tosiaan 6,3-tuumainen näyttö, se 120 Hz OLED-näyttö. Hitto vielä, kyllä täällä kelpaa katella leffat ja sarjat ja kuvata. Hinta tosiaan on se 1359 tällä pienimmällä 256 gigan tallennustilalla, mutta mulla oli vanhassa se sama määrä, ja se ei ikinä tullut täyteen, siinä on yli puolet tilaa, niin mä luotan, että tässäkään ei tule ongelmaa, ja jos tulee, niin sitten ruvetaan poistamaan niitä isoja videotiedostoja, niin eiköhän se riitä meikäläiselle. Toki näistähän tuli se 1 ja 2 teran mallit, nyt oli eka kertaa 2 teraa saatavilla iPhonelle, mikä on siis ihan järkyttävä määrä puhelimella. Hittovia tietokoneella mä ymmärrän, mutta puhelimelle ei ehkä tarvitse sellaista. Kaiken kaikkiaan mä antaisin arvosanaksi tälle 9/10. Jotain pientä parantamisen varaa jää ehkä. Mä olisin kaivannut vielä enemmän ehkä jotain wow-asiaa tähän. iPhone-mallit on tosi paljon ollut samanlaisia vuosien saatossa. Ehkä mä kaipaan sitä iPhoneilta sitä Fold-mallia. Saisi semmoisen padin siitä tehtyä, koska se on nyt iso juttu muillakin valmistajilla, niin olisi ehkä ollut tyylikästä saada myös Applella se. Ja mä tosiaan semmoisen ehkä haluaisin, mutta muuten tää on hitosti parempi laite ainakin kuin tämä. Jos nyt päivität joka ainoa vuosi ja sulla on ollut 16 Pro, niin se ero ei välttämättä ole ihan niin huikea. Tiettyjä asioita totta kai on, mutta niinku tommosen 13 mini-versioon, se mini on itse asiassa vielä vähän teknisesti huonompi kuin 13. Mä en tiedä, miksi mä silloin ostin mini. Mä en halunnut vaan niin iso luuri. No eihän tää Pro ole. Se Pro Max on aika iso, mutta tähän verrattuna tietty tääkin on jonkun verran iso laite. Ja oranssi. Moni valitti, että oranssi oli se kaikkein rumin väri. Mun mielestä tää oli kaikkein nätein niistä. Mä en tykännyt mistään perus. Ei se nyt ollut musta. Sininen, se oli joku sinimustaa, mikä lienee.
tai se valkoinen tai semmonen tähtiharmaa, mikä se oli, ei todellakaan. Mä halusin semmoisen, että sen tunnistaa heti erilaiseksi. Sen takia mulla oli tää sininen, mikä oli se erikoisväri silloin 13 minin kanssa. Tästä mä halusin sen erikoisvärin, eli oranssin. Toki vähän tyhmä, että tästä oli vain 3 väriä saatavilla. Olisi nyt voinut pistää Apple vähän enemmän. Nykyään niillä on tietty se juttu, että keväällä tulee sitten vielä joku erikoisväri, ja sillä yritetään myydä tätä ennen kuin tulee se uusi malli. Mutta tosiaan, kaiken kaikkiaan mä tykkäsin tästä. Melkein voisi 10 antaa arvosanaksi, mutta tietty aina on jotain parantamisen varaa ja ehkä myös tällä kertaakin jotain pieniä on. Ja mä huomasin heti sen, että kun päivitti iOS 26 tähän heti, niin siitä oli heti pakko pistää se 26.01, koska pikku bukejahan siellä totta kai oli. Muuten tässä ei ole mitään ollut semmosia, niin kuin ehkä uusissa iPhoneissa joskus voi olla, niin itselle ei ole tullut ainakaan vielä mitään vastaa. Semmosia bugeja, mitä ohjelmistopäivityksellä sai jo korjattu, ja sitten sitä 26.1 odotellessa, että vähän lisääkin pikkuasioita saadaan siitä vielä pois. Mutta sitten mä otan pikkusen videokuvaa leffahuoneesta esimerkiksi, ja näytän pikkusen videokuvaa, miltä katsoa tällä leffa, tai kuvaa, en mä nyt oikein voi leffaakaan, koska YouTube ei siitä tykkää, mutta pikkusen miltä näyttää ja näin poispäin. Hei, pistä kommenttiin, mites tykkäät? Löytyykö teikäläiseltä jo iPhone 17 Pro? Käytätkö muuten Apple-laitteita? Mitä mieltä sä oot tästä? Tai mikä Apple-laite sulla onkaan? Mitä mieltä sä oot tästä tekniikkanurkkavideosta? Tämmönen vähän erilainen, mutta no, meikäläinen on suuri Apple-fani, joten olisi se pakko nyt tehdä tästäkin sitten video tänne kanavalle ja vähän puhua siitä, että millaista sillä on katsoa leffoja myöskin. Ja laita kommentteja, kaikkea mitä mieleen tulee. Aina mukava jutella toisten leffahullujen kanssa ja toisten Apple-hullujen kanssa. Siis ihan uskomattoman hyvä kuva. Ei tästä hirveästi viitti enempää näyttää tietenkään, ettei YouTube ruppee valittamaan. Mutta siis todella hyvä. Ja just nämä Applen omat sarjat tulee tosi hienosti täältä Apple TV Plusan kautta. Et on kyllä ihan uskomattoman hyvä kuva. Sen lisäksi tietty, että on tosi hyvä sarja tämä Foundation. Suosittelen kyllä ehdottomasti. Mutta tää oli vaan tämmönen pikainen kuva. En mä viitti edes liikkuvaa kuvaa laittaa. No niin, katsotaan nyt semmoista pientä jotain 4K-kuvaamista. Vaikka näitä mun leffoja sitten. Pikainen esittely. Että onks tässä ero esimerkiksi kuvata tällä 4K:lla. Onko oikein kunnon nannaa tiedossa. Tää on tämmönen meikäläisen leffahuoneessa. Tää nyt on vähän kesken videosetappia siellä ja niin poispäin. Ja tuolta löytyy Marvel-hyllyt ja vähän sitä sun tätä. En oo saanut ihan siivottua vielä, mut aika jees. Ja aika hyvin mun mielestä täällä kuvaa, vaikka olisikin hieman hämärämpää. Täältäkin hyllystä. Täällä hyllyissä ei itse asiassa ole valoa yhtään. Siis tää on melko pimeä nurkkaus. Mulla ei ole tässä huoneessa ollenkaan muuta kuin tuo yksi kuvausvalo, mitä mä käytän. Ja mun mielestä tässä on ihan uskomattoman hyvä tää kuvaus täällä niinku, missä ei ole valoa. Alin mahdollinen kulma, ei mitään valoa. Ja mun mielestä tosta saa ihan hyvin selvää, mitä kamaa sieltä löytyy. Vai mitä ootte mieltä? Mutta oli tämmönen pieni kuvaus, leffojen kuvaus nyt tällä, tai leffahuoneen kuvaus, miltä tää näyttää. No niin. Tässä on nyt 4K tarkkuus ja 120 fps, eli tän parempi ei voi sit niinku videolaatu olla.